Entä mikä on sinun lääkkeesi siihen, miten Suomeen syntyisi uutta yritystoimintaa? Oho, ja olipa monimutkainen kysymys. Pitäisikö kannabis vapauttaa? Tästä kun nyt tuli puheen, niin mun lemmikki Kerbiili käytti kannabista ja kuoli yliannostukseen. Mikä politiikan sektori on kaikkein lähinnä sinua? Oho, olipas monimutkainen kysymys. Mitä sä sillä tarkoitat? Puolustuspolitiikka vai nämä sote-asiat? Erotaan EUsta, erotaan eurosta, ei mitään NATOja. Voisin nyt pitää Terolle hiljaisen hetken. Jatketaan nyt kuitenkin tätä. Milloin sä oot ollut viimeksi? Tero halusi polttohajota. Se katosi sinne. Tarkoitatko, että tämä kaikki perusterveydenhuolto ja muukin terveydenhuolto pitää olla kuntien käsissä? En mä sitä sano kenenkään, vaan onhan ne tähänkin asti hoitunut. Mikä niissä nyt on mukaan vikana? Eli asiat ovat hyvin juuri nyt. Ei ne hyvin ole, kun täällä on 2 kuukauden jonot terveyskeskuksiin. Ihan älytöntä. Miten kehittäisit Suomen roolia Etyjissä? Etyjissä, no, se on Etyjissä aika hyvin. Etyjissä. Anteeksi, Etyjissä. mä en nyt kyllä ymmärrä kysymystä. Mikä on Suomessa suuri ongelma tällä hetkellä? Mulla on nälkä. Entäs Suomessa? Mä oon Suomessa ja mulla on nälkä. Tän jälkeen pääsee varmaan syömään, tuolla oli jotain. Olet työtön. Miksi? No, erityisesti nyt tietysti näiden vaalien takia, kun on sillä tavalla kiireitä. Se nyt on... Miten parantaisit itse? Miten paransit? No, minä uskoisin, että minä olen sitä mieltä, että tämä Suomen osallistuminen sitä... Tämä on hieno paikka. NATO kyllä vai ei? NATO kyllä vai ei? Toistako kysymyksiä? Se minun mielestäni on ihan ok, jos ei sillä tavalla ylirasita itseään tai jotain, jos on näitä säästöjä tai jotain. Se on... Mitä leikkaisit täällä kotimaassa? Mistä leikkaisit? Olit ehdolla myös eurovaaleissa. Ketkä sinua kertoivat äänestäneensä? Siis mitä, kuka äänesti vai? Sitten... no, ja voit jatkaa seuraavaan.